Before this, we play this next song. Ennen kuin lauletaan seuraava laulu, I got something I want to say. mä haluan sanoa jotain. It's important. Se on tärkeetä. That's why Laura's here. Siksi mä oon täällä. Do you know Tiedätkö sä, that every single day, että joka ikinen päivä, when all of us here wake up in the morning, kun me kaikki herätään, that there is a war going on? niin on menossa sota. And tonight, I'm not talking about flesh and blood war. Ja mä en puhu sodasta liha ja verta vastaan. I'm not talking about guns. Mä en puhu pyssyistä. I'm talking about a war for your souls. Mä puhun sodasta teidän sieluista. And in this war, Ja tässä sodassa some people will try to tell you how to live. jotkut ihmiset yrittää kertoa teille, mitä teidän pitäisi elää. They will tell you how to think. Tai mitä sun pitäisi ajatella. They will tell you what you can and what you cannot believe. He yrittää kertoa, mitä sä voit tai et voi uskoa. Some people will even tell you Jotkut yrittää sanoa sulle jopa, that living for Jesus is a waste of time. että Jeesukselle eläminen on ajan haaskausta. And I don't know about you, Mä en tiedä susta, but I am tired of people telling me what to do. mutta mä oon kyllästynyt siihen, että ihmiset sanoo mulle, mitä tehdä. The Bible says in the book of Romans Roomalaiskirjassa Raamatussa sanotaan, that I am not ashamed että minä en häpeä of the gospel of Christ. Jeesuksen Kristuksen evankeliumia. It is the power of God for salvation. Se on Jumalan voima pelastukseen. So that's why I'm here to tell you tonight.